No niin. Tutustutaan vähän tähän MARA-korttiin ja maan rakenteen arviointiin sen suhteen. Mennään pintamaalta ja sitten se 20 senttiä muokkauskerros normaalisti ja sitten katsotaan vielä niin kuin siitä 20 senttiä syvemmälle. Tai siihen syvyyteen kun saadaan lapio iskemään, mutta tässä savimaata, mutta tää nyt on kevätkosteudessa, että siinä mielessä tää on niin kuin periksi antava, että kyllä me tänne kuoppaa saadaan tehtyä, mutta mennään sitten myös katsoa tuolla vähän kosteempaa. Tällä hetkellä tää on varmaan kuivempi kohta ja sitten kosteempi, niin vähän myös erotatte sitten, että miten se kosteus vaihtelee siinä savimaassa, niin tässä pintarakenne varmaan suurin piirtein samanlainen, niin mutta miten se niin murustuu eri tavalla, kun se savimaa on kosteempaa ja kuivempaa. Tässäkin oikeastaan, jos mietitään maan rakennetta, kuoppatesta ja marakorttiin tekemistä, niin semmonen viljapellolla varsinkin puintien jälkeen on semmoinen hyvä hetki, ennen kuin alkaa sitten syyssateet kovasti tulemaan, että se vaan niin kuin maa vettyy eikä niin kuin kuivahda talvea kohti. Kevätkin on hyvä hetki siellä, mutta näin savimaalla niin pidetään mielessä se, mitä eilenkin puhuttiin, että tää on kosteeta. Penetrametrikin uppoaa tällä hetkellä aika pienellä voimalla, mutta sitten jos tultaisiin kesällä katsomaan, kun tää maa on kuivempaa, niin saattaa olla, että tuo penetrametri ei kovin montaa senttiä niin uppoiskaan tänne ja voimaa, mutta kyllä tossakin joutui jo lapion päällä seisomaan, että saatiin uppoamaan tuon. Mutta yksinkertaisuudessa teillä on se MARA-kortti jokaisen siellä pussissansa. Aloitetaan yksinkertaisuudessa sillä, että kaivetaan se kuoppa. Tehdään tähän, näytän sitä malliksi ja sitten katsotaan. Tässä oikeastaan murustuu toi. Otetaan, että me saadaan se nätti 20 sentin näytä, mitä me tutkitaan, niin tehdään tämmönen alkukuoppa. Näytettä mä en halua tutkia, mutta että me saadaan sieltä nostettua se tutkittava näyte, varsinkin savimailla, niin sen tarkasteluun otettava maanäyte, niin se otetaan tästä vierestä. Mä teen ton alkukuopan sen takia, kun mä nyt väännän lapiolla, niin se ei murra sitä niin pahasti kuin tähän murtu. Ne, joilla on savimaata viljelyksessä ja ollut sitten vähän niin kuin koneilla liian aikaisessa vaiheessa, että uppoa, niin tietää kyllä, että jos savi imasee, niin se on sit siellä. Tästä saadaan niinku mahdollisimman särkymätön pintamaa. Nousee. Vähän. Nyt pitää potkia, koska ei pystytä. Tule. Ei se maa. En. Noin. Ei tarvi auttaa. Sitten vähän siistitään. Noin. Siinä on 2. Tää on niinku pellon pinta. Ja tää mennään syvemmälle, ehkä tossa lähtee sitä pohjamaan. Mut se ensimmäiset havainnot, kun meillä on tää maanäyte tässä hetki, niin tää lähtee niinku hajoamaan. Ja meillä oikeastaan kertoo se, että millä syvyydeltä se niinku painovoiman suhteen niinku lohkeaa. Se on siinä niinku 5 senttiä. Et siinä oikein niinku 5 senttiä on semmonen pehmeämpää maata, kosteita, sitä alkaa niinku tiukempaa savimaata. Ja tosta kun otetaan kohta sitten syvempi näyte, nähdään sitä pohjamaata, niin todennäköisesti se niinku sitten jatkuu tässä, että tämähän niinku lapio mursi tämän välin tähän.
Eli routa on mennyt sinne 5 senttiä pennissä. Routa on varmaan käynyt ehkä syvemmälläkin, mutta tää oikeastaan on tähän niin kuin alkanut kuivumaan tähän 5 senttiin tällä hetkellä. No et siinä murtuu sieltä, mistä niin kuin vastus on pienin. Että tässä on niin kuin, mä en vielä lähde sitä sormilla murentelemaan, mutta varmaan nähdään, että tää murtuu 5 sentin syvyyteen niin kuin kauniimmin pienemmissä muruissa pyöreämpiä murupintoja ja sitten tää alkaa niin kuin lohkeilemaan sellainen terävissä kulmissa. Mutta kuten sanottu, niin tässä aika paljon tää kosteus vaikuttaa nyt siihen, että miten tää niin kuin lähtee murtumaan. Tai hei, savimaa kun se on kosteempi, niin me saadaan marakortillakin niin kuin parempi tulos kuin mitä tää niin kuin pellon rakenne oikeasti olisi. Mutta se, että me nähdään niin kuin heti se, että katsotaan kun tää lähti murtumaan, niin nämä kuitenkin murtuu niin kuin näin terävillä särmillä. Meidän kostea savimaa, niin meidän pitää olla varovaisia, kun me lähdetään murtamaan. Jos me liian voimakkaasti niin kuin murretaan, niin sitten me tintataan ja meillä on niin kuin semmonen näytä, missä ei ole niin kuin murupintaa ollenkaan eikä lohkeilu, vaan me aletaan niin kuin kovakouraisesti, niin me muovaillaan tätä. Mutta pyritään nyt kosteella savimaalla niin hienovaraisesti samalla nähdä, niin kuin tämähän murenee hyvin tällä kevyesti, mutta huomioarvosta se, että kun me mennään tästä maaprofiilia alaspäin, niin tämä maa murenee kuitenkin paremmin tällä niin kuin alaspäin levymäisesti, maatason pintaisesti kuin sitten niin kuin syvyyssuunnassa, joka kertoo meille kuitenkin se, että tämä maa on saanut niin kuin painoa tältä päätäpäin tiivistymistä voimaa, niin silloin se niin kuin iskostuu tämmöisiksi levymäisiksi. Se, että kun tämä savimaa on kostea, niin tähän väritykseltään on aivan samanlainen. Se, että jos täällä on niin kuin kuivempaa ja muuta, niin me varmaan nähtäisi se, että täällä on niin kuin rautasakkaa, erilaisia harmaan ruskean sävyjä. Katsotaan tuolla kaivinkonekuoppa ja mennään syvemmälle, että löytyykö sieltä eri värejä, mutta nähdään myös niin kuin mururakennetta. Samalla voidaan silmämääräisesti katsoa, että onko täällä on karkeampaakin aidesta, mutta todennäköisesti me ollaan sen verran lähellä niin kuin liittymää, niin siellä sitten jos sitä on soritettu tai muuten, niin maat aina kulkeutuu. Niin renkaassa tai kun muokataan, niin sitä siirtyy. Mutta oikeastaan marakorttia, koska me nähtiin, että toi ensimmäinen 5 senttiä mureni tosta, niin kannattaa niin kun katsoa niissä kohdin, että palastele tää pintamaakin siihen 5 senttiin tai missä teillä niin kun sitten lähtee halkeamaan tämä pintamaa, niin ottaa se niin kun käsittelyyn ne eri syvyydet sieltä. Jos se pysyy kasassa tää koko 20 senttiä, 15-20 senttiä syvyyteen, niin sit se on aika lailla niin samanlaista, että voi tarkastella vaan tämän niin kuin kokonaisuuden tässä, mutta varsinkin jos se murenee, niin kannattaa, koska sit se jakautuu niin kuin eri osia. Me saadaan tarkempaa tietoa siitä, että minkälaisia oikeasti se pintamaan 5 senttiä. Eilenkin kuultiin, että niin kuin tää maaperäeliöt ja muuten, niin ne on siinä pintamaassa. Minkälaisessa maailmassa ne sitten niin kuin elää. Tässä 5 senttiä on pehmeämpää, ilmavampaa. Osin roudan murustamaa, mutta myös sitten se, että se on jo kuivamassa tässä pintamaasta. Että oikeastaan se kuivumissykli on niin kuin se
suurin tekijä. Ja savimailla, jos te mietitte sitä, että milloin, niin kun, miten se kuivaa, milloin sinne pääsee, tietty on se, pyöritellään savimaata, tulee se, nyt sana karkaasi suustani. Mitäs me tehdään, kun me pyöritellään tätä savimaata? Nauhatesti. Tässä on valmiina tämmöinen nauhatesti. Noniin. Mikä siellä on? Eli me on pyöritellyt tuon kosteen saven nauhaksi. Ja jos se on alle millin, minun mielestä se on silloin aito savea. Mutta tää jäi tähän milliin. Mikähän tää on viralliselta määriteltä? Maalajilta. Hiuessave. Hiuessave, joo. Siellä on sitä karkeata. Hiues, siinä on siis hiekkua ja hietaa. Ja sitten savea. Mutta se pitää olla semmoinen sopivan kosteisen maa silloin, että tämä nauha tekee. Kyllä. Tätä maalajimääritystä varten, mutta oliko sulla jotain muuta? Ja silloin, jos saat ton nauhan tehtyä, niin tietää, että ei vielä tarvitse mennä, se on liian kostea. Mutta sitten Lapio-testillä, maratestilläkin pystyy määrittämään sen, että niin kun näkee sen, kaivaa pintamaa esiin, katsoo vähän sitä kosteutta. Ja syvemmältäkin sitten, jos se on kostea, pintamaa voi olla niin kuin saviella. Näette, että nyt sinne voi mennä, se on niin kuin tosi kuiva. Mutta sitten sieltä syvempääkin se onkin liian kosteeta. Niin pyöritellään myös nauhaa tuolta syvemmältä. Miten syvälle? Nauhat lopussa sitten ihan vaan sormella. Niin. Ei, kun siis, Mut niin, kuoppa. Että jos niin, että siis mihin asti sitä, että tavallaan kun sitä optimaalista aikaa määrittelee, niin mihin asti sen pitää olla vai koko muokkaussyvyydeltä? Koko muokkaussyvyydeltä varsinkin. Mä sanoisin, että sen 30 senttiin, koska se vähän riippuu, että mitä siellä ollaan tekemässä ja minkälaisella kalustolla menossa ja mikä on rengaspainet ja nämä kaikki siihen, mutta se, että mitä kosteempi se maa on, niin sitä helpommin siellä kulkee niin sanotusti sellainen paineaalto siinä kosteessa maassa alaspäin. Mutta monessa paikassa, jos lohko ei ole tasainen, niin siellä pohjalla saattaa olla hyvinkin märkiä paikkoja vielä. Niin se kannattaa huomioida sellainen, että sitten milloin sinne mennään, mutta lopulta keskiarvo ratkaisee sen, että osa lohkosta voi olla sitten liian jo kuivaa, kun että märät kohdat vastaan niin tulisi, että siellä pystyy ajamaan. Ja sitten voi miettiä, että voiko laittaa kasvulohkoja tai muuten jakaa sitä tai muuten, että miten se kannattaisi miettiä niin kuin ihan viljelyteknisesti ja viljelykierrollisesti ja kasvulohkojen osalta pystyy vähän jakamaan riippuen lohkon muodosta, niin että sitten niin kuin oltaisiin oikeaan aikaan oikeassa paikassa sillä koneella, oikealla kosteuden aikaa. Katsotaan tätä marakortti murustuvuutta. Tää 0–5 senttiin. Ei tarvitse suurella voimalla murustaa. Nähdään, että siellä on erikokoisia muruja, mutta murustuu tosi nätisti. Siinä voi menee jopa sinne niin 4 paikkeille, jos katsotte sitä marakorttia. Minkälainen se pitäisi olla, että se olisi 5? Jos ei katsoo vähän muutakin kuin niitä muruja, eli se, että siellä pitäisi olla juuria, että se menee 4 tai 5 tai edes 3, niin ne putoo sinne punaiselle kaikki nämä. Mutta sitä korttihan toimii niin, että tässä on nämä vitonen on ylin ja sitten huonommat puuttuu alemmas. Mutta tässä on sitten näitä eri luokkia. Nämä kaikki katsotaan erikseen ja niistä lasketaan keskiarvo. Se on se lopullinen. Niin, sieltä tulee niinku se. Mutta se tässä kun meillä ei ole kasvillisuutta vähän rikkaa siellä, niin juuristoa ei ole. Pintamaata tätä 0–5 senttiä kun katsotaan, niin lieroja ei ole. Sellainen silmämääräisesti havaittavaa elämää maan sisällä niin ei näy. Mutta tietty
tää vuoden aika, tässä ei ole kasvillisuutta, niin ei ole niinku sellainen, että se pitää myös sitten suhteuttaa vähän siihen, että mikä on niinku ajankohta ja mikä on sitten niinku tää tilanne tässä, kun me nyt ollaan tätä tekemässä. Ja vanhaa kasvimassaa löytyy sieltä niinku vaaleampana orgaanista aineesta tästä pintamaasta. Mutta yleisesti se, kun tämmöistä lohkaistaan, että jos se näyttää täältä, että se on niinku karkeet, massiivinen rakenne, niin tässä me sitten mennään vähän alaspäin tuosta 5 sentistä, niin marassakin tiputaan sinne 2 jo. Ja sitten kun tää vielä olisi kesäkuivaa, niin tässä jouduttaisiin niinku käyttämään paljon enemmän voimaa, että me saadaan niinku murrettua tää. Nyt tällä hetkellä tässä kosteudessa tää voimankäyttö on vähän huono indikaattori siihen, että miten tiukka se maa on, mutta kertoo kuitenkin hyvin tässäkin vaiheessa tää niinku murujen tää rakenne, että se lohkea niinku tälleen. Joo, se tulee. Ihan niinku tuossa olisi jotain silmät. Murua, on niinku tämmöistä pyöreää murua. Niin on. Siinä on sitä millimurua, jos mietitään marakorttia. Jos tuolta näyttäisi 20 senttiä, että siinä on niinku sellainen pyöreitä millin halkaisilta olevia muruja, niin se on niinku se parasta, mihin me halutaan. Ne murut on pyöreitä, about sellainen millin mittaisia. Katsotaan, kun laitetaan tuohon kuoppalevyllä, niin kestääkö ne murut? Me löydetään niitä lisää, mutta näitä saa siitä, mutta se mitä pyöreämpi se on, siellä on orgaanista aineesta ja se, että se tulee pyöreäksi se murun pinta, niin siellä on silloin sitä biologiaa, liima-aineita ja muita. Mekaanisesti ne kaikki on niinku teräväreunaisia muruja. Vanhoja. Osin on hyvä merkki siitä, että vanhoja kasviosia löytyy täältä syvempääkin maakerroksesta. Tuolla on lieronreikää. Mutta se voi myös kieliä siitä, että siellä on hapettomat olosuudet tai ne ei ole hajonnut vielä. Ja varsinkin jos meillä on kyntömaa ja savimaa, kun me viilulla kynnetään vaikka sänkimaa sinne 20 sentin syvyyteen, ja jos se löytyy sieltä seuraavana kesänä semmoinen tiivis olkikerros sieltä, niin se kertoo sen, että meillä on, siellä ei ole hajotus toiminut tehokkaasti, siellä ei ollut riittävästi happea, että se kerros olisi hajonnut, vaan se löytyy sieltä vielä. Sehän on niin, että jos tämä olisi semmoista vaaleaa. Mulla on täällä syvemmälläkin niinku yksittäisiä isompia niinku kivimurusia. Kuten Jukkakin sanoi viime kerralla, niin opetelkaa tunnistamaan sora ja muru toisistanne. Niin tietää siinä, että mitä ottaa vähän. Yksi maroreikä 4. Ei se yksi manoreikä vielä kesällä. Tässä on niinku kosteella Savimaalla, kun Savimaa on niin tumma, ja jos murretaan sitä, noi sorajyväset ei ole niin kuin, ne näkyy tässä vaaleena. Ja siellä on myös kasvijätettä joukossa. Mutta ne murut, mitä me halutaan nähdä, niin tässä ei syvemmällä tulekaan semmosia pyöreitä, ihania muruja. Kun mitä sitten oli tässä pintamaassa, kun otetaan tosta, niin huomataan, että tähän niinku murustuu ihan eri tavalla tää. Mistä se johtuu, että se siitä pinnasta, vaikka sitä niin tostakin, että siitä on ajettu jollain, niin miksi se kuitenkin siitä pinnasta on ja se niin on tuo siellä syvemmällä? Miksei se ole semmoista tintaa heti alusta? Siinä on osin routa käynyt
talven aikana. Ja sitten tässä myös alkaa kuivumaan pinnasta, niin me saadaan niin nämä murut esiin. Ja sitten siinä painetta kuitenkin niin on vähemmän tässä pintamaassa, kun sitten se ei pääse niin paranemaan täällä niin syvemmällä. Täällä joka paikasta löytyy kosteempaa tätä syvempää, että miten tahtoo kaivaa syvemmälle vai mennäänkö sitten kosteammasta paikasta käymään pintamaata. Täällä se pinta on jäänyt kalkki kynnetty sinne pohjalle. Selkeästi näyttää, että siinä on raja, mihin se on kynnetty. Siellä se lepää niinkö? täällä on. Onko se? Mitä muuta se voisi olla? Linnunläjä. Linnunläjä. Mutta tässä myös ei täällä oikeastaan, täällä on niin kuin, me ollaan syvyydellä. Otetaan tuolta. Onko se kalkitus parantanut rakennetta siitä ympäriltä? Kalkitus on, mä mietin, että todennäköisesti se on kalkitusta. Me ollaan 30 sentin syvyydessä. Eli tuossa on niinku 25 sentin syvyydessä on toi valkoinen raja tossa, niin täällähän tässä, vaikka kevättä ollaan, niin täällä sen alla on kuitenkin riittävästi happea. Myös toi rauta tekee tää, että tää rakenne on niin kun murretaan, niin tähän murtuu tällä kuitenkin teräviä osia, mutta siis pohjamaaksi, savimaa ja tällä kosteudella, niin olen itsekin yllättynyt, että täältä löytyi niin näin murustuvaa. Tää, mikä myös tekee vähän sen tärkeäksi, että me kaivettaisiin vähän syvemmälle sitä lapiolla. Tietty se on vaan tämä kohta tässä, että mitä se on niin tuossa 10 metrin päässä. Mutta jos me oltaisiin vaan katsottu tuota pintamaata, niin me nähtäisiin, että 5 senttiä hyvempi rakenteessa sitten tulee se sinne 15-20 senttiä tiukkaa maata. Niin me ei oltaisi tiedetty tätä. Täällä näkyy vähän syvemmällä se historia. Ja sitten sanotaan näin, että ei mahdottomuus ole. Ja jos mietitään niin kun tämän kuopan kautta, niin kun miten tämä parannettaisiin tätä maan rakennetta, niin ei meidän sitten tarvitsisi kuin toi 15 sentin, 20 sentin niin pintakerrosta saada. Mutta se, että mitä sitten taas tuolla syvemmällä löytyy, niin sitä voidaan katsoa tuolla kaivinkonekuopasta. Mutta jos tässä marakorttia katsotaan, tämä vuoden aika juuri ei paljon ole. Ei oikeastaan lierojakaan, oikeastaan siellä voisi löytyä jokunen liero, jotka on jo lähtenyt liikkeelle, niin katsotaan tätä murustuvuutta. Jos meillä oli se 0-5 senttiin, oli, kun se oli kostea kuitenkin, niin siinä 4-3 luokkaa. Siitä 5-15 senttiin mentiin sinne 2, jopa 1. Kuivana kautena se olisi kyllä 1 aika lailla. Mutta sitten taas tää niin kun sieltä 20 sentin, 30 sentin syvyydestä, niin me noustaan sitten taas tonne 3, 4. Kuivemmalla maalla tää sitten taas kuivahta niin kovettuu enemmän. Et varmaan siinä 3 luokkaa. Näkyykö siihen siinä kalkin kohdalla semmoista niinku parempaa rakennetta? On. Se murtuu seitä kohdasta. Niin siis kun mä melkein sanoisin, että routaan joukaan Siinä, katsonpa tosta. Siinä kalkin pinnalla, tää äkkiä vaan kun näitä savimaita kosteella pyörittää, niin se tinttaa sen, mutta siinä on niinku semmonen, toi ehkä vähän huono näytä siihen. Otetaan tuolta lisää. Ihan mielenkiintoista. Tässäkin mikä vierestä otettiin, niin tässä ei ole sitä yhtään niin selkeätä. Täällä näkyy näitä hippuja tai muuten, että valkoisia pisteitä on, mutta ei löydy sellaista niin kuin, kun tässä vieressä taas oli ihan niin kuin se, tietty se, että onko viilu niin kuin käynyt tässä, että se on käynyt tähän ja tosta ottanut.
Miten tätä on muokattu? Onko se kynnetty vai mitä tällä on tehty? On tätä historia-aikaan kynnetty. Täällä menee vähän syvempään, mutta sitten niin kuin viereinen, missä se kalkkia ei ole. Niin ei me niin kuin marakorttiakin katsotaan, niin me päästään ehkä justiinsa sinne 2. Ihan samalla syvyydellä 10 senttiä vierestä. Ihan erinäköinen. Ja mitä viljelijän pitäisi tehdä? Jos mä olisin ottanut tosta näytteen, niin me oltaisiin tiedetty, että oikeastaan tästä kalkista yhtään mitään. Niin se on aina vähän se, että mihin myös lapio iskee ja sellainen, mutta... Siitä herääkin kysymys, miten sen kalkin hyödyn maksimoipi sitten. Niin, se ainakin jos kalkitaan, tietty, että kalkitusjälki on tasainen. Ja se, että meidän pitäisi saada sitten se kalkki mahdollisimman tasaisesti ainakin siihen pintamaahan. Se, että jos me levitetään kalkki tähän ja levityskin on onnistunut, että se on tasainen. Jos me mennään kyntämään tai varsinkin syvälle kyntämään, niin sittenhän se maa niin kuin kääntyy näin tässä, että kyllä se kalkki siellä on. Mutta missä se on ja palveleeko se sitä tarkoitusta, mitä me tarvittaisiin? Kuoppalevytesti. Kuoppalevytesti. Tässä on näitä tavaroita. Siirrytäänkö tuonne? Se on hyvä siinä. Ai on. Tässä on vaan... Taas päästään tähän kosteuteen ja sen vaikutukseen, että hyvä rakenteista murua, mutta kun sitä vähän sormilla tonne laittaa, niin nää äkkiä niin kun tinttaa sen mururakenteen. Mutta Eli valkoisella alustalla kuoppalevy, jossa on vettä noissa kuopissa. Varmaan saisi olla reilu puolet. En tiedä miten onnistuu. Ei tainnut ihan onnistu. Kovaa vettä niin siihen, että miten toi muru sinne liukenee. Tärkeintä kai on tässä verrata muruja keskenään, niin silloin se häviää siihen. Tavalla. Ja veden lämpötilakin varmaan vaikuttaa, jos se on ihan jäätymispisteessä tai kovinkin lämmintä. Niin kuin siihen, mutta tässä ei niin sellaisia absoluuttisia lukuja ehkä niin helposti tule. Meillä on tässä siis ihan pinnasta ja on vähän syvempää. Ja sitten voi olla niin eri paikoista. Meillä on samalta pellolta 3 eri kohdasta otettu murut tänne veteen. Ensimmäinen... Meillä kynä. Kuulakärki täällä. Tässä on kynä. Saanko nopeata kuvaa, missä vaiheessa se häiritsee jotenkin? 1, 2, 3. 1 oli se pintamaa, hyvä mururakenteinen. Eli tää ylin rivi tästä teiltä päin katsottuna. 2 on kuivaa, tästä niinku pintamaa, mikä lähtee halkeilemaan. Ja 3 on sitten syvempää massiivimururakennetta otettuna. Niin nähdään se oikeastaan kaikki hajos enemmän ja vähemmän tänne, mutta toi, niin kuin ajattelin, että räjähtää. Se kuiva. Kuiva, eli tää 2, niin se on eniten niin kuin jauhona. Ja sitten kun se kostuu nopeasti, niin se turpoaa ja niin sanotusti räjähtää. Mikä tässäkin nähtiin, että toi 2 on niinku, ne on niinku savijauhoa siellä. Ja nyt niihin pitäisi olla pieniä pyöreitä. Niin, niitä pitäisi olla pieniä, enempi vähempi pyöreitä.